jossain. Joo, yritän. Lisätankit voi heittää menemään, mutta katso, että ne on myös ainoastaan lisätankit. Joo, kyllä. Safe, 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 safe. Tippuuks mä ton muuten se pommi? Lähtikö pelkät lisätankit? Sieltä lähti yksi fiiniksi myös. Se! Mutta ihan hyvin, ei mennyt kaikki. Helvettiin! Täällä on toppia, poika. Miten kun mä katsoin, että ne on seipillä? Eikä ollut, kun toi yks oli perä. Seipillä pitäis olla kaikki. Ihan oikein. Kääntele edestäkäs. On se, ei se nyt on. On se nyt taas. Seipillä, ei kun nyt on seipillä. Perkele. Joo. Sori. Se onkin kolmio sanottu kitkeen. Mä luulin, että se on joko niinku safe tai on safe. Siinä on niinku... Joo. Okei, niin just. Se riittää. Sano, että se kääntää edestä kös sitä. Se ei kyllä. Ei oo se. Eiku, nyt mä vasta tajus, että toi ykkönen ja kasi noi pylonit, niin ne on tossa ylöspäin tossa samassa, missä tulee Sidewinderit alaspäin, niin mä luulin, että mä oon valinnut sulle Sidewinderit. Käyn takaisin sitä niemen kärkeä kohti, mistä näkyy se savun näkyy. Mut se tosiaan, että pommi ei irtoa. Se irtoa kyllä, jos sä lennät sen kyyn. No, miksi tämmönen automatiikka pitää olla siinä välissä? En tiedä. Se on hyvä kysymys. Tämä on tehty 80-luvulla paikalle. Mutta etupaneeli sanoi jotain hot trig. Joo, mä menetin sen kohteen nyt, kun se meni pilven taakse, niin mä en saanut viettyä sitä. Monsterin. Joo, mä en näe kohdetta kamerassa, mutta mä kuinka yritän etsiä sitä. Suoraan eteen katso. Joo, nyt löyt. Joo, kyllä. No niin, nyt on Q. Pitäis kääntää, niin kun näet sitä yläpalkista, niin pitäis kääntää tuonne oikealle. Oikealle? Sitäkö se on? Niin, ei kun vasempalla näkee. Mä tiedän, miten perkeleessä se näkee. Se on... Release on mennyt jo. Ei se kun syöksee vaan, niin se... Kokeile tiputtais tähän se. Ei se suostu. No, mä kyllä lasetan sitä, että nyt se osuus, kun se vaan lähtisi. Joo, ei lähtenyt. Joo, kun se ei se ole laserista kiinni tai mistään niinku kyystä minun mielestä kiinni, kun se pitäisi niinku antaa. Oot sä valinnut pylonin, niin mistä pudottaa sen? On! Niin onko sulla ensin? Samalla naksattana on piilä. Mä kuulen tänne asti muistin. Ei voinut kuulla tällä. Missähän... No niin. Mä nyt otan etäisyyttä niin. Mulla on kaikki jumalan pommit, mitä meillä on valittu, niin että älä paina pommit.
No niin, käänny täysin ympäri ja käy vaan pommin tässä paskaksi. Tipu tässä sen nyt. Irtos. Irtos. Laasaran. Pidä se kiinni nyt niin kauan, että osuu. Älä nyt syöksy kuitenkaan sitä vaiheessa. Hakee, hakee, hakee. Näyttää hyvältä. Joo, mulla varmaan nyt näyttää hyvältä. Se menee kun luoti. Se menee kun luot. Se on... Osuu. Osuu. Kyllä. Joo, osuu. Tuhoutu. Ei tuhoutunut, vaan tuhoutunut. Otti se ainakin hyvä osuma sen. Ei se yhdestä pommista mun mielestä. 25... Ostajomppe muuten korkeamman. Oli 25 äsken, se ei ampunut, me oltiin 20. Ampu. Siinä on sukellusveneitä vieressä, pommitat ainakin. Kattuja takapenkillä jo. Oot valmis. Valmis. Tämä... Itse toinen taistelu lentää, ei siinäkään pommitaa mun mielestä, se meni ihan ok. Pitää katsoa, saatiinko mun voittoa. Lasetta. Irrotit sä, Jomppe, tois. Joo. Voi olla, että oltiin niin lähe yläpuolella tossa kohdetta, et se ei... Hakee, hakee. Kyllä se hakee. En nyt... On vaikea sanoa, että riittääkö... Riittää, rit. Riittää. Vauhtii niin paljon. Onko se siellä sukellusvenettä, kun tää on muuta? Joo. Suoraan sukellusveneen se olisi osu. Vielä yksi siellä. Jäljellä näkös. Okei, no. Ape, käännä ympäri hiiltä. Varmaan se lanterni pysy siinä kohteessa kiinni. Ei pysy, mutta mä saan sen takaisin siihen edelliseen kohteeseen. Silleen napin. Ei se nyt vettä. Millä napilla se tallentsee? Piste. Ei mitään hajua, älä kysy sellaista. Räplänä ja värkätä tässä näyttää se niin pitkään. Vahingossa laittamus. Mä oon valmis. Irti. Perkele, nyt meni hukkaan se. Katsotaanpa saanko osumaan. Ohjaa vaan siihen. Saapa nähdä osuuko niin paljon joutu käyttämään tätä lanterna. Osu. Hienosti osu. Ei, joo, osu. Hieno, suunta kotiin. Joo. Se laiva on vehjä vielä. No meillä ei oo enää pommeja. Niillä menee sen korjaamisen puoli vuotta.